Hyvät ystävät, olen Jari Mäkinen ja lähestyn teitä asialla nimeltä Tiedetuubi. Tiedetuubi on nettisivusto, joka käsittelee tiedettä, tekniikkaa, tutkimusta ja vähän niihin liittyvää taidettakin. Meillä on ihmisiä, asioita ja ilmiöitä ympäri maailman ja maailmankaikkeuden ja tarjoilemme niitä erityisesti ihmisille, joilla on yksi yhdistävä ominaisuus, uteliaisuus. Perustimme Tiedetuubin kohta 3 vuotta sitten Markus Hotakaisen kanssa, koska tekemistämme kirjoista ja jutuista, artikkeleista ja muista sellaisista jäi ylitse erittäin paljon materiaalia, joka oli hyvä panna esille jonnekin. Kuvia, videoita ja tekstejä ja työnsimme ne nettiin ja tuo nettisivusto sai nimen Tiedetuubi. Tosin varsin pian siinä kävi niin, että sivusto alkoi muuttua yhä enemmän nettilehdeksi. Mukaamme tuli lisäksi muutamia muita toimittajia ja nyt meillä kaikilla on yksi yhteinen ongelma. Sivustolla on nykyisen 2000 juttua ja uusia tulee päivittäin joskus jopa useitakin. Mutta uskokaa tai älkää, teemme tätä yhä edelleen harrastuksena, jotta Tiedetuubi voisi jatkaa toimintaansa nykyisellään, jotta se voisi kasvaa ja tulla paremmaksi ja kattaa yhä useampia tieteenaloja, niin siihen me tarvitsemme yksinkertaisesti rahaa. Serveri maksaa, graafikko ja koodari maksavat, ja jos ja kun otamme mukaan muita kirjoittajia, pitää heillekin maksaa. Voisimme toki tehdä sivusta kaupallisen, ottaa mukaan mainoksia ja laittaa vielä jutut maksumuurinkin taakse, mutta emme halua tehdä tätä, vaan käännymme teidän puoleenne. Mikäli pidätte Tiedetuubista, niin tulkaa mukaan Tiedetuubin klubiin. Se on vähän kuin tilausmaksu, mutta huomattavasti hauskempaa. Tai ostakaa Tiedet-teepaita, niitä on 3 erilaista. Tai ryhtykää supermesenaatiksi. Supermesenaateille, jotka kuuluvat luonnollisestikin Tiedetuubin klubiin, tarjoamme erinäköisiä matkoja, visiittejä ja omia tilaisuuksia pääsyn erinäköisiin kiinnostaviin paikkoihin, sinne minne normaalisti ei päästä. Mikäli siis Tiedetuubi on mielestänne tukemisen väärti, niin eipä muuta kuin klik vain tuosta alhaalta. Tästä alhaalta löytyy myös lisätietoa sivustostamme ja luonnollisestikin myös netistä osoitteesta tiedetuubi.fi. Sieltä löytyy kaikki, mitä haluatte suinkin vain tietää ja senkin jälkeen meihin tekijöihin saa luonnollisestikin olla yhteydessä. Kiitos.